Sillä lailla. Tiksi on näköjään ruokittu nyt se 39,75 litraa, eli 65,54. Kallista on ajaminen. Siis melkein 70 saada tän tankki täyteen. Tää oli siis melkein tyhjä, kun tähän kerran 39 litraa meni. No se on nyt, litrahintahan on 1,649, että silleen. Todella kiitollista. Siinä mä en pääse tässä ympäri yhdellä kädellä. Pääsenpäs kuvaan pyörin. Jäädäänkö rekan alle? Mennään tosta nopeasti ohitte, niin kyllä se siitä sitten. Eikä siinä sitten mitään. Hitto! Että on kallista puuhaa toi oikeesti, toi ajaminen. No toi riittänyt vissiin pari viikkoa sit siihen, että käy joka päivä. Pari viikkoa vähän päälle saattaa mennä nyt kesäkelillä, mutta talvikelillä tietysti ei mene sitäkään, että se on se pari viikkoa. Ihan oikeesti, toi on ihan ryöstämistä. Kun mä muistan sen ajan, kun niin mulla oli ensimmäinen auto silloin, kun oli Fiesta. Mä sain ajokortin ja sitten menin ostamaan itselleni autoa ja ostin Ford Fiesta ja niin ei silloin bensa tolla tavalla maksanut. Mitä se nyt edes oli silloin sitten, kun ajattelin, että toi on nyt, siis toi, mä nyt osaan päässä laskea, mutta eikö toi nyt 7 markkaa, peräti litra tai jotakin, ei se on enemmän. No mun mielestä se oli silloin markoissani alle vitosen. Tää väittää, että se ei tullut vieläkään täyteen edes. No ilmeisesti se ei sitten tullut täyteen. Tai sitten toi nousee vielä. Kyllä se niinku katkas sen jo, että periaatteessa se on aika lähelle täynnä kuitenkin. Nyt olisi pitänyt muuten vetästä toi trippivittari nollille, että katsotaan mitä se niinku sanoo. En mä nyt olisi paljon kerinnyt ajaa, että ehkä se siitä sitten. Mut ei tällä nyt itse asiassa kauheasti mee. Isommalla autolla menee 7,8 litraa sadalla ja tällähän meni joku alta 7, olisiko 6,5 tai silleen, olisiko se, se voi olla, että sekin on yliarvio, että se oli 6 tai jotain semmoista. En mä muista, kyllä mä sen laskin, mutta siitä on niin kauan aikaa jo. Se oli silloin syksyllä, kun mä laskin. Että näin. Anteeksi kielenkäyttö. Ottaa vähän pattiin tommonen. Menee muuten omat ja varastetut. Siis niinku tää on niinku taas tämmöstä rehentelyä, että kyllä mä tiedän, että kun niin jos ei oo tollasia summia, niin ei ole, mutta se, että menee tosta, mitä saa noita tukia, niin menee toi suurin osa siihen, että kulkee tuolla. Ja sitten menee siihen, että ostaa noita materiaaleja, mistä sitten pitää tehdä jotain, niin nousee mun mielestä aika paljon. Ei sit silleen jää niinku tämmöseen muun niinku toimintaan hirveesti. Kun ei mun tarvi kuitenkaan maksaa mitään vuokria ja sellaisia. En mä hirveen usein pysty kaupassa käymään esimerkiksi tai tällaista, kun en mä saa sitä niin paljon. Et jos mulla menee 65 € tommoseen tankkaukseen, että mä pääsen sillä pari viikkoa. No sitä menee sitten melkein 130 kuukaudessa bensaa ainakin. Siis tää menee ihan tolkuttomasti. Sitten se, että kun joutuu oikeesti ostamaan noita materiaaleja, ne on kalliita tuon puussa. Sitten olisi kaikki huutikset ja kirpparit, se on muut tämmöset pikkujutut. Sitten mulla on aikamoisen puhelinlasku tietysti. Itseasiassa se näyttää ihan siltä, niin kuin eläisi yli varojen, se on niin se muuten onkin. Mutta kun nyt tosiaan tippuu pienemmille rahoille, niin sen takia se nyt kestää vähän totuttautua ajatukseen, ettei sitä olekaan sit niin paljon käytettävissä. Harmi, pitäisi varmaan mennä oikeasti joku töihin. Siis oikeasti